Terve kaikille, se on Saariston Metsuri ja tervetuloa kaatokeikalle. Tällä kertaa tämmönen kohtuu haastava ongelmapuun poisto. Kyseessä on täällä Turussa niin tämmönen rivitalokohde, missä on sitten todella huonokuntoinen ja iäkäs Ruotsin pihlaja ja se on tonne talon päin kallellaan ja oksat makaa tuolla sitten naapurin puolella ja aidan päällä. Ja suunnitelmana on, että ensin vähän kiivetään sinne ja sitten saadaan köysivetoa noihin oksiin. Karsitaan ne ensin pois ja sitten kun on saatu tarpeeksi niitä sitten pois, niin kaadetaan runko sitten tänne turvalliseen suuntaan vinssiä apua käyttäen. Katsotaan miten tästä niin selvitään. Joo, kyllä tää vähän tämmönen aika rapea on. Joo, tämä tuli sinne sitten. Mä veikkaan, että se tulee ihan... Se voi vähän ottaa tohon kiinni, mutta... Joo, ja tässä alkaa näkymään hyvin tää puun kunto, eli tosi huonokuntoinen puu ja osa oksista on täysin kuollut. Pikkasen vihertää vielä muutama oksa, mutta kyllä kokonaisuudessaan niin alkaa olemaan todellinen riskipuu, varsinkin kun paino on tuolla talon puolella. Noin, tässä on viritetty sitten tuohon ensimmäiseen runkoon, mikä tonne ylös haarautuu, niin köysiveto ja isäntä on siinä köyden päässä apuna. Ja tää on todella huonokuntoinen tääkin latva, melkein ihan kuiva. Ja katsotaan miten se siitä sitten saadaan tonne oikeaan suuntaan. Siellä on kaikki valmista, sitten vaan kaatosahausta tekemään. Noin, sinne meni hienosti.
Sitten seuraavan latvan kimppuun ja osa katsojista varmaan jo paniikin merkille, että on sahassa aika kireellä toi ketju. Ja tämän latvan tiputuksen jälkeen sitä sitten vähän löysennettiin. Nämä stiilin sahat, missä on laipan kiristyksen vaan yksi mutteri, niin ne pruukkaa olla vähän semmosia tarkkoja siitä, että miten sen kiristää ton laipan sen jälkeen, kun on säätänyt ketjun kireyden. Se pruukkaa vähän kiristymään sen jälkeen, kun pistää sen tiukkaan. Se jäi sinne vähän konkeloon toi oksa ja oho, siitä sitten kun samalla kun tyvi tippus, niin narumies veti aika voimakkaasti sitä oksaa, niin se kääntyi tolle ja tuli sahaajan syliin, mutta siinä ei mitään dramaattista tapahtunut, eli hyvin meni, kun toi tyvi tosta vedettiin, niin sekin saatiin sieltä sitten alas. Oi! Joo, se on hankala, kun se jäi tonne, niin... Joo, sitten mä vedin sen vähän liian kauan. Joo, ei hätää, se tuli sieltä. Tässä ollaankin viimeisen tiputettavan oksan kimpussa ja tää oksa oli todella voimakkaasti kallellaan ja tuolla niin kuin naapurin pihan päällä ja aidan päällä, niin sen takia siihen leikattiin tämmönen tosi avoin kaatokolo, jotta sitten se pitopuu kestäisi mahdollisimman hyvin, kun sitä köydellä vedetään tosta yli tonne oikeaan suuntaan. Ja tääkin meni tosi nätisti sitten vedolla tonne samaan kasaan, mihin nuo muut oksat ja latvat meni. Näin, sitten onkin enää toi rungon tumppi jäljellä ja pari aivan kuivunutta oksaa, mitä sitten ei lähdetty tiputtamaan. On pistetty iso saha lämpeämään ja tosiaan runko oli alhaalta tuolta toiselta puolelta ihan ontto. Ja tässä oli nyt sitten se piti aika tarkkaan harkita, että miten tän nyt sitten saa kaadettua. Tosiaan se on kallellaan tuonne aitaa päin ja piti jonkinnäköinen pitopuu kuitenkin siihen saada.
runkoon viritetty tuolta noin taljaveto. Ja sillä sitten tarkoitus vetää se tonne oikeaan suuntaan. Ja tässä näin niin kaatosahana niin on 661 stiili ja siinä 32-tuumainen laippa. Ja ketju on 38 jaolla. Noin, tossa oli nyt sitten ideana se, että tossa kohtaa, missä sitä puuta vielä on, niin siihen kohtaan sitten sahattiin se kaatokolo sillä tavalla, että pitopuuta olisi vielä mahdollisimman leviästi tossa ehjässä paikkaa. Ja sitten pikkasen siistittiin sivustaa siitä kaatokolon vierestä, että saisi mahdollisimman tarkasti sitten sahattua sen kaatosahauksen. Ja tässä onkin sitten kaatosahaus jo käynnissä ja mä itse tykkään siitä, että noi kaatosahan laipat, niin ne menee puusta tolleen läpi, että näkee sitten mahdollisimman tarkasti sen, että miten se terä siellä etenee siellä puussa. Ja siitä on etua erityisesti tämmöisissä huonokuntoisissa puissa, kun täytyy tosi tarkkaan katsoa se pitopuu ja siitä vähän kiilaa väliin, ettei sitten jää saha jumiin ja samalla on koko ajan veto tuolta sitten oikeaan suuntaan taljalla ja katsotaan miten se, saadaanko se sinne kaatumaan. Sieltä on vielä varaa sahata aika reippaasti tuolta takapuolelta, mutta sitten etupuolella niin huomaa, että se on kun toi ontto, niin täytyy olla aika tarkkana. Nyt alkaakin jo riittämään. Pikkasen vielä. Noin. Vedä vaan, se tulee sieltä. Se meni niinku piti. Ihan niinku
suunniteltu. Vähän meni vinoon toi. Siinä oli sentään, oli siinä vähän tommoista, mihin sai sen pitopuu tuohon niinku etureunaan. Ei kauheampaa syvemmällä olisi kyllä voinut. Ei sen takia, mä leikkasin ihan tosta niinku pintaa tänne, kun näin syvällä kun olisi mennyt, niin sit se olisi Sitten ollut... olisi pyörähtänyt. Niin, tai ei pyörähtänyt, mutta sit sitä olisi ollut vaan vähemmän. Et sen takia mä leikkasin sen niinku tähän. Onko se mätää vai onko se niinku monta? Se on ollut niin. Onko se kaksi Se puuta tavallaan yhdessä? vähän niinku yrittänyt Ei, haarautua. kyllä se siinä joku vaurio on ollut. Et se on... Erikoinen. Sitten vielä oli rungon sahaus polttopuun mittaan ja sitten alkoi homma olemaan jo aika tavalla valmis. Ja puu saatiin sitten palasiksi. Ja tää oli tosiaan nyt hyvä esimerkki semmosesta puusta, missä sitten se puun poistoni oli jo oikeastaan myöhässä. Todella huonokuntoinen ja vaarallinen puuni. Niiden kannattaa näiden puitten kuntoa niin tarkkailla vuosittain. Ja semmosia merkkejä siitä, että puu on huonokuntoinen on se, että ei oikein lehdet enää jaksa tulla keväällä ja kesällä ja alkaa oksat kuivumaan, niin silloin siinä on puussaan jotain häikkää ja pihalta semmoiset kannattaa sitten hoitaa hyvissä ajoin pois. Sitten oli vielä kannon sahaaminen matalaksi ja homma oli sitten valmis. Tässä kohtaa niin Saaristometsuri kiittää katsojia ja toivottaa sitten tervetulleeksi seuraavaan videoon, joka on ton Naantalin keikan kakkososa, jossa sitten jäi vielä 2-3 puuta kaatamatta, niin sieltä sitten selvii, miten se keikka saatiin hoitumaan loppuun. Mut sahan päristessä niin kiitoksia ja nähdään.